Nauha pyörii. Ei pyöri. Eikö ollut? Täällä. Tää pikkuinen muuri. Joo. No ei mitata. Onko Esko floatissa jo? Ei, tämä saat hienon kuvan pian kun aurinko laskee. Otapas tuo pois tuosta tuo. Tämä näin estä. Ruman näköinen. No. Meidän pitää ottaa vielä pihalla kuvat, kun Teppo on nyt tullut mukaan. Uudet kuvat. Niin pitääkin. Yhteiskö tuli? Jani, puota satelliitit täysin ja sitten uudet. Tee niinku semmonen alustus ja mittaa samaan kohtaan. Tuleeko täsmälleen? Pitäisikö se sittenkin ottaa mukaan, että Toimistaa Olkkarissa mittailla 1 päivä? Monta satelliittia, Esko? 10. 10. Eikö se usko? Eikö 11? Eikö 11 niin? Niin joo. Sitä sä hämmästelit, että miten se Esko näkee väärin. Tuli vähän. Nyt on siirrytty sisämittauksiin. Lotti on vielä metri. Hämmentä. Tippu 10 senttiä. Niin se tippuu. Häh? Kyllä se tippu 10 senttiä kun otti hämmennyksen. Katoppa kuule Teppo miten on kuule tarkkana kun merkkaa tuota äskeistä mittausta. Joko viksissä? Ei oo fiksissä, mutta 5 sentin päässä. Onko Eskola viksissä? Ei. Onko lähellä? On. Pyöritä, pyöritä. Kato nyt. 2 sentin päässä. Janillako meni? Meni. Ja 10 Esko. milliä äskeiseen mittaukseen. Siirrytään sisämittaukseen.